Moi, quand ça y est, c'est maintenant. Super Mario Maker. Quand tout ça, Super Mario Maker. Quand on est, c'est ma raison. Hello, yo, Bitcoin. Te vaan nyt tehdä tästä videon. Mä voidaan käydä näyttämässä meidän mukavaa. Ei varmaan sinä. Voisi ottaa. Ei tämä. Meitä on muokkaamassa tätä. Käydään pienellä katkolla. Joo, ei käyty oikeassa katkolla, vähän käännyt tätä kamehaa ja tälle. Tämä on niin yksinkertainen. Siinä olisi maali, mutta ei ole. Se vaan voi olla näin vaan. Pom. Pom.
lennopesti. Noin. Kohta päästään tekemään omaa mappi. Joo. Nyt. Noin. Ja noin. Kiitos tekijälle. Mutta mennäänkö online vai ei? Mennään vaikka tonne. Me ei mennä omaa tekemään. Saa sitten eskähällä tehdä toinen osa. On meidän rakennushommat kesken, joo, hosmain. Teillä on pommi mikä kiinni tässä. Nähdään saa vähän videon pahissa. Mä laitan nyt teille nopeutettuna tämän videon. Kiitos kun katsoitte videon. Muistakaa käydä tilaamassa kanavaa. Ja näitä videoita tulee ensi kerralla tulee, en tiedä mikä päivä, ensi viikolla tai tällä viikolla tulee samaa kaltaisia videoita. Tai ja muita. Kiitos kun katsoitte. Hei. Paa!